Joo. Tähän illan päätteeksi sitten sateen ropinata. Joo. Sitä on riittänyt tänä päivänä. Muutaman minuutin tauko ja sitten taas alkaa uudestaan. Ei täällä pahemmin ole sellainen myrskynyt ja tuulta ollut kovin voimakasta tässä nurkilla. Joo, kyllä. Yritetään äänittää tuota ropinata. Sekaan, joo. Tähän sieltä tuntuu rupiseva koko ajan. Sitten lähdetään vähän kahtomaan töllöstä, mitä sieltä näkyy. Täytyy siellä se joku dekkarisarja siinä noin 8 jälkeen. Tai mitä se nyt onkaan, niin... Ei, kun lakata. Leukoja repimään. Joo. Tästä sitä lähdetään vasta menemään talviaikoa kohti. Minä puolen päivän jälkeen käänsin kaikki kellot päin seiniä. Joo. Ja sitten tuossa, jos satun aamusta olemaan vielä hereillä, niin molemmat kännykät sitten, niin ne tarvitsee muuta kuin sammuttaa virrat ja sitten kytkee uudelleen, niin siellä on automaattisesti oikea aika. Näin se on. Kyllä. Joo, pistetään tuosta poikki liikolta. Sohan tämäkin sitten jakelu, niin ei jää vaivaamaan mieltä. Joo. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Yritetään pärjäällä vaikka huonomminkin. Näin se on, joo. Kyllä, ja nyt sitten vaan poikki.